Joroisten kunta on aika lailla Suomessa ensimmäisiä kuntia, jossa näitä aurinkovoimalaitoksia on päästy jo rakentamaan. Ja tämän lisäksi meillä on suunnittelussa pitkällä tulevia hankkeita ja me ollaankin perustettu Suomeen tämmöinen aurinkovoimakuntien verkosto, jossa me pystytään sitten jakamaan sitä meidän osaamista ja saadaan myös sitten kuulumisia vähän muualta päin Suomea. Joroisissa nämä hankkeet käynnistyy aika nopeasti globaalin energiakriisin seurauksena. Ja meille myös päättäjät halusi varmistaa sen, että Joroinen tekee kaikkensa sen eteen, että Suomi on energiaomavarainen ja energiariippumaton muista maista. Ilmattarelle tämä Joroisten lentokentän projekti on ollut merkittävä pilottiprojekti. Tällä alueella me ollaan testattu sekä teknisesti että sidosryhmien kanssa, miten tämä alue kannattaa rakentaa ja toisaalta miten aurinkopuistoja nyt ja tulevaisuudessa luvitetaan Suomessa. Näissä hankkeissa, joita Joroisissa on viety eteenpäin, niin ollaan otettu kuntalaiset aktiivisesti mukaan jo valmisteluvaiheessa. Ja meillä onkin järjestetty muun muassa luvitukseen liittyviä kuulemisia enemmän kuin laki velvoittaa. Tästä syystä Joroisten kuntalaiset ovat myös suhtautuneet näihin hankkeisiin erittäin positiivisesti ja täällä Joroisissa on saatu asioita aidosti eteenpäin. Yhteistyö Joroisten kunnan, viranomaisten ja alueen asukkaiden kanssa on ollut erittäin hedelmällistä ja kaikilla on yhteinen tahtotila kehittää Pohjois-Savoon uusiutuvaa energiaa. Aurinkoenergian rakentaminen on Suomessa aika uusi asia ja me ollaan täällä nyt päästy harjoittelemaan sitä tämän pienemmän mittaluokan aurinkovoimalaitoksen kanssa. Tällä hetkellä meillä on Joroissa kaikki valmiudet lähteä tekemään myös tämmöisiä jättihankkeita ja puhutaan silloin teollisen mittaluokan investoinneista. Tämä kyseinen aurinkovoimalaitos täällä Joroisten lentokentällä on teholtaan noin 5 megawattipiikkiä ja pinta-ala, jossa tämä aurinkovoimala on 10 hehtaaria. Meillä on kaava vahvistettu myös Tervajoensuun aurinkovoimalaitokseen, jossa hehtaareja on 185 ja tuotantoteho on 130 megawattipiikkiä. Eli se on noin 26 kertaa suurempi kuin tämä tässä taustalla näkyvä aurinkovoima. Aurinkovoimalla on merkittävä rooli tämmöisessä monimuotoisessa energiantuotannossa, kun tehdään säähän perustuvaa uusiutuvaa energiaa. Aurinkovoima on hyvä kaveri tuulelle. Silloin kun tuulee, ei useinkaan aurinko paista ja päinvastoin. Uusiutuvaan energiaan perustuvassa energiantuotannossa näitä tuotantopaikkoja, tuotantovoimaloita pitää olla hajautettuna usean maantieteelliseen lokaatioon. Usein puhutaan siitä, että kannattaako Suomeen aurinkovoimaa rakentaa, kun täällä on niin pimeää. Mutta kun Suomessa kaikki aurinkotunnit lasketaan yhteen, niin tällöin yhteissumma on samalla tasolla kuin Pohjois-Saksassa. Nämä aurinkotunnit vaan tulevat vähän tiiviimmässä paketissa lyhyemmän aikajakson sisällä. Me halutaan ehdottomasti olla aktiivisesti mahdollistamassa puhdasta energiaa, mahdollisia tulevaisuuden tarpeita, vihreän vedyn, teollisen vedyn tuotantoon, energian varastointiin. Me varaudutaan siihen, että nämä kaikki energiahankkeet, mitä meillä on vireillä tai suunnittelussa, niin tuovat tänne jatkossa tänne seudulle myös valtavasti muuta potentiaalia ja myös työtä. Joroisten kuntastrategian mukaan meillä on tavoitteena tehdä ylijäämää vuosittain ja käyttää sitä ylijäämää myös Joroisten elinvoiman lisäämiseen. Aurinkoenergiahankkeet ovat meille myös imagon kannalta äärimmäisen merkittävät. Ja varmasti tulevassa kuntastrategiatyössä tullaan myös huomioimaan se, että Joroinen voi tulevaisuudessa olla Suomen energisin ja aurinkoisin kunta.